Joo, tässä taas. Rauhantutkimuslaitos tuolla Ruotsissa Tukholmassa niin arvioi, että maailma matkaa kohti uutta ydinvarustelun kautta. Niin ydinaseet tasoittaa peliä mukavasti. Jos toisella on liian suuri määrä miehissä ja raudassa niin, ja häviää sekahakan, niin täytyy vähän tasoittaa pelikenttää, ihan kirjaimellisesti. Ja Ukrainahan sai karmeen opetuksen tässä tilanteessa. Se luopui Neuvostoliiton romahdettua ydinaseesta ja sai turvatakut Venäjältä, USAlta ja oliko se Britannialta ja muita vastaavilta, niin että sen alueellista koskemattomuutta ei loukattaisi. No, tarinan opetus. Niin ydinaseet, jos ne saa, ei kannata luopua niistä. Ja tässä on oikeasti sinänsä, jos maa luopuu ydinaseesta ja näin käy, niin eikö silloin ne vastuulliset, hei, tämä on aika vastuutonta käytöstä. Me annettiin turvatakuut, niin kuin sinänsä, että ne luopuisi ydinaseesta, niin sitten ne ei joutuisi tällaisen hyökkäyksen kohteeksi. Tässä on aikamoinen ennakkotilanne sitten. Mutta nyt arvioidaan, että ydinvarustelu on kausi menee. Pohjois-Koreallahan on ydinase. Jotkut sanoivat, että Iranilla on ehkä tarvittavat materiaalit jo ydinaseen tekemiseen. Ja varmasti pohditaan nyt noissa muissakin Länsi-Euroopan ja muuallakin maailmassa, että pitäisi olla ydinase, jos ollaan vähän levottomalla seudulla. Niin Lähi-idässä voi olla luultavasti ydinaseiden hankintajuttu. Mutta ei ne tietenkään ole niin sellaisia, mitä sanotaan, pelin lopettajia, ellei puhuta nyt ihan vetypommeista, joilla tuhotaan kokonaisia kaupunkeja. Taktiset ydinaseet voidaan kyllä muuttaa taistelukentän tilannetta sinänsä, jotain tarvittaisi tusinoittain tai jopa sadoittain risteilyvaikutuksia. Parilla ydinpommilla voi saada tänä aikaiseksi, mutta se, että kaikki muutettaisiin niin kuin vetypommeilla, tuhottaisiin kaupungit ja mantereet ja maat kaikki, niin se on aika karua sinänsä, mutta on havaittu, että kyllä ne toimii. Ja Venäjä, se pystyy sillä ydinasearsenaalilla tasoittamaan tilannetta. Se on ainoa, joka on pitänyt niin kuin tässä vaiheessa NATOa ja eurooppalaisia vähän kurissa. Ja voi olla, että sanoo, että niin, jos aseapua tulee ja tämä konflikti laajenee, niin teidän kaupungit lähtee ensin. Jotkut sanoivat, että sen takia esimerkiksi Israeli on päättänyt antaa vain puolustusjärjestelmiä ukrainalaisille, ei aseita, vaikka ukrainalaiset on pyytänyt, koska se ei halua joutua tähän listalle, jota ammutaan sitten, jos tulee se, no, maailmanloppu sinänsä. Mutta tässä on nyt käymässä tämä tilanne, että ydinaseiden määrää luultavasti lisätään, koska, no, se on ainoa ase, jolla voidaan tasoittaa tilannetta. Katsotaan, miten muita aseita tulee tässä jatkossa, mutta ei hyvää suuntaa mennä. Toivottavasti ei oikeasti ruveta oikeassa elämässä pelaamaan sitä Falloutia sitten. Rakentakaa ydinsuojeita, katsotaan, kurkataan parisadan vuoden jälkeen, mitä on tapahtunut. Joo, ja sitten tapellaan mutanteen kanssa sitten maailmanherruudesta taas uudestaan. Tässä kaikki. Jatkoja.